Toivotan teille kaikille onnistuneita neuvottelupäiviä. Ja mä sain otsikokseni tosissaan tämän YK-vammaissopimuksen vaikutuksen kuntatyössä. Ja tässä puheessa nyt tulee jo vähän päällekkäisyyksiä tähän, mitä nyt aamupäivällä on ehditty puhua, mutta toivottavasti te jaksatte seurata. Eli tämä YK-vammaissopimus, jonka Suomi on allekirjoittanut 30.3.2007, ja nythän me parhaillaan odotellaan tämän sopimuksen ratifioimista. Niin kuin äsken sanottiin, niin tämä on eduskunnassa menossa, mutta ei ole vielä, kysyin sitä, tarkistin, ei ole vielä tullut ulos. Ja tässä sopimuksessa on 50 artiklaa, jotka käsittelee muun muassa tätä henkilön oikeussuojaa, vapautta, koskemattomuutta, yhdenvertaisuutta ja oikeutta elämään. Ja tämän yleissopimuksen tarkoituksena on edistää, suojella ja taata vammaisille henkilöille täysimääräisesti ja yhdenvertaisesti kaikki ihmisoikeudet ja perusvapaudet sekä edistää vammaisten henkilöiden ihmisarvon kunnioittamista. Ja tässä yleissopimuksessa korostetaan vammaisten henkilöiden itsemääräämisoikeutta sekä osallisuutta heitä koskevaan päätöksentekoon sekä pyritään edistämään tietoisuutta vammaisten henkilöiden oikeuksista. Kun mä lähdin miettimään tätä puhetta, niin mä muistin sunnuntaina 4. päivä tammikuuta oli Helsingin Sanomissa artikkeli Kongon humanitaarisesta kriisistä, jossa miljoonat henkilöt ovat kuolleet ja miljoonat ovat menettäneet kotinsa. Ja tämä artikkeli käsitteli erityisesti vammaisten henkilöiden asemaa humanitaarisessa kriisissä. Ja oli järkyttävää lukea, miten toivottomaan tilanteeseen ihmiset ja erityisesti vammaiset henkilöt joutuvat, kun mielivalta pääsee vallitsemaan. Tätä tekstiä lukiessani mietin samalla tätä YK-vammaisten ihmisten sopimusta ja sitä, miten julmasti ihmisoikeuksia poljetaan. Ihmettelette varmaan, että miksi nostan tämän asian tässä esille, mutta tämä teksti sai minut entistä enemmän arvostamaan sitä, että me voidaan elää tässä vakaassa yhteiskunnassa ja noudattaa näitä sopimuksen periaatteita ihmisoikeuksista ja perusvapauksista ja ihmisarvon kunnioittamisesta. Että mä ainakin näen sen niin, että meillä Suomessa näin tapahtuu. No, tämä YK-sopimus käsittelee henkilön itsenäistä elämää ja osallisuutta yhteisössä ja yhteiskunnassa. Sitten täällä on puhuttu tästä esteettömyydestä, koulutuksesta, terveydestä, kuntoutuksesta, työllisyydestä ja elintasosta. Mutta mä keskityn tässä puheenvuorossani kunnallisen sosiaalitoimen edustajana lähinnä itsenäisen elämän ja osallistumisen mahdollistavaan toimintaan ja siihen, miten kunnat kykenevät näissä muuttuvissa olosuhteissa luomaan kuntalaisille kestävän tulevaisuuden. Ja joudun tietysti ottamaan näitä joidenkin mielestä varmaan vähän epämiellyttäviäkin asioita esille. Eli meillä on menossa tällainen hallituksen tekemä rakennepoliittinen ohjelma, joka perustuu siihen, että kuntien talousnäkymät ovat erittäin huolestuttavat. Ja tässä rakennepoliittisessa ohjelmassa yhdeksi tavoitteeksi on asetettu kuntien tehtävien ja velvoitteiden vähentäminen. Ja tavoitteena on, että tätä normiohjausta vähentämällä resursseja voidaan suunnata tarkoituksenmukaisesti ja vaikuttavasti, muun muassa kohdentamalla palveluja niitä eniten tarvitseville. Ja tämän hallituksen rakennepoliittisen ohjelman toimeenpanon yhteydessä tehtiin linjaus, jonka mukaan vuosien 2005 ja 2015 ja 2016 aikana kunnille mahdollisesti uudet esitettävät tehtävät ja velvoitteet rahoitetaan täysimääräisesti valtionosuuksilla. No, tästä on nyt vähän erilaista tulkintaa olemassa, mutta katsotaan, miten tästä jatkossa toteutuu. Sitten äsken oli Kirsi Varhila puhumassa tästä sote-järjestämisestä. Eli tämä kuntien rooli ja vastuu näistä palvelujen järjestämisessä ja tuottamisessa on muutoksessa. Ja erityisesti tämä nyt koskee sosiaali- ja terveydenhuoltoa. Ja niin kuin Kirsi kertoi, tämä laki on nyt parhaillaan eduskunnassa. Ja jos tämä lakiluonnos etenee esityksen mukaisesti, sosiaali- ja terveydenhuollon rakenteisiin on odotettavissa isoja muutoksia, kun palvelujen järjestämisvastuu siirtyy viidelle alueelle ja tuottamisvastuu
mahdollisille 19 tuottajaorganisaatiolle. Ja tämä laki tulee toteutuessaan muuttamaan sosiaali- ja terveyspalvelujen järjestämisen, tuottamisen, hallinnon ja rahoituksen täysin. Ja se myös muuttaa kunnan roolia tulevaisuudessa. Ja sitä me ei vielä oikein tiedetä, että mikä se kunnan rooli sitten jatkossa on. Mutta siitäkin on olemassa ministeri Risikon vetämä työryhmä. Ja näiden uusien järjestämistapojen tavoitteena on turvata kansalaisille yhdenvertaiset ja laadukkaat palvelut riippumatta siitä, missä kukin henkilö asuu. Eli tässä tullaan taas tähän vammaissopimukseen, että myös vammaiset henkilöt yhdenvertaisesti saisi palvelunsa. Kehitysvammaisten erityishuoltoon tämä tuo oman kysymyksensä, että miten siellä nämä rakenteet sitten jatkossa organisoituu. Enkä tiedä siihen kyllä vastausta tänä päivänä. No, tässä sote-järjestämislaissa säädetään palvelujen järjestämisestä ja organisoimisesta, mutta palvelujen sisältö toteutuu substanssilakien perusteella. Eli näin ollen nykyiset kehitysvammalaki ja vammaispalvelulaki sekä tulevaisuudesta voimaan tuleva vammaisia henkilöitä koskeva lainsäädäntö ohjaavat tämän sisällön osalta vammaisten palvelujen kehittämistä. No sitten tällainen kysymys, mikä sieltä YK-sopimuksesta tulee myös, on tämä vammaisen henkilön käsite. Ja siellä sopimuksessa sanotaan, että vammaisiin henkilöihin kuuluvat ne henkilöt, joilla on sellainen pitkäaikainen, ruumillinen, henkinen, älyllinen tai aisteihin liittyvä vamma, joka voi vuorovaikutuksesta erilaisten esteiden kanssa estää heidän täysimääräisen ja tehokkaan osallistumisensa yhteiskuntaan yhdenvertaisesti muiden kanssa. Nykyisen vammaispalvelulain mukaan palveluja saavat vammaiset ja vaikeavammaiset henkilöt. Ja kunnan erityisen järjestämisvelvollisuuden piiriin kuuluvat palvelut on tarkoitettu vaikeavammaisille henkilöille. Tämä vammaisen henkilön ja vaikeavammaisen henkilön määrittely ei ole aina ollut helppoa, mutta uskon, että määrittely ei helpottunut jatkossakaan, kun nämä lajit yhdistellään ja poistetaan tämä vaikeavammaisuuden käsite. Et jatkossa nämä palvelut on tarkoitus myöntää tämän välttämättömän avun tarpeen perusteella. Ja tavoitteena on se, että ihmisten tarvitsemat palvelut myönnetään ensisijaisesti yleislakien perusteella, ja sitten nämä erityislain mukaiset palvelut tulee siinä vaiheessa, kun ei nämä yleislait pysty turvaamaan palveluja. No sitten Jaana jo tuossa sanoi tästä palvelutarpeen arvioinnasta, en mä siitä sen enempää, mutta se niin kuin korostuu tässä sosiaalihuoltolaissa ja myös tuossa tulevassa vammaislainsäädännössä. Ja tähän palvelutarpeen arviointiin tarvitaan myös uusia objektiivisia välineitä, joiden avulla saadaan mahdollisimman luotettavasti tarve kuvattua. Ja kunnallisessa sosiaalityössä on jatkossa entistä tarkemmin pohdittava, ketkä tulevat tämän erityislain mukaisten palvelujen piiriin ja ketkä eivät ja mitä palveluja heille myönnetään. Ja mä näen, että tämä on myös niiden vammaisten henkilöiden etu, jotka välttämättä tarvitsevat apua ja tukea elämässään. Et kuljetuspalvelut on oiva esimerkki siitä, miten käy, kun palvelujen saajien määrä ylittää moninkertaisesti tämän arvioidun tarpeen. Ja samankaltainen kehitys on parhaillaan menossa henkilökohtaisen avun määrissä. Tätä palvelutarpeen arviointia, palvelusuunnitelmien tekoa ja päätöksiä palveluista tarvitaan tulevaisuudessa, koska käytämme palvelujen toteuttamiseen julkisia verovarojen koottuja resursseja. Sitten mä puhun tästä kuntalaisten osallisuudesta, mutta mä en ole nyt huomannut katsoa mun aikataulua. Puheenjohtaja varmaan on aikaa. Joo, eli täällä tuli jo esille tämä kuntalaki ja siellä säädetään kuntalaisten osallisuudesta. Eli tämä laki on myös valmisteilla tällä hetkellä. Ja sen tarkoituksena on luoda edellytykset kunnan asukkaiden itsehallinnon sekä osallistumis- ja vaikutusmahdollisuuksien toteutumiselle kunnan toiminnassa. Ja erityisesti tämä sote-uudistus haastaa kuntalaisten osallistumis- ja vaikuttamismahdollisuudet. Me nähtiin jo kysymyksiä tuolla viestiseinällä tähän liittyen. Mut tarkoitus on, että kunnan asukkaiden osallistumisoikeutta koskevat ehdotukset tässä kuntalaissa luovat edellytyksiä kunnan ja kuntalaisen välisen vuorovaikutuksen parantamiseksi sekä hallinnon avoimuuden ja asiakaslähtöisyyden lisäämiseksi jo asioiden valmisteluvaiheessa.
Kuntastrategiassa valtuustoon valitut poliittiset päättäjät määrittelevät kaikki kunnan toimintaa koskevat pitkän aikavälin tavoitteet. On tärkeää, että vammaisten henkilöiden asioita käsitellään yleisellä tasolla osana lakisääteistä kuntastrategiaa. Talouden suunnittelussa lähtökohtana ovat strategiassa kunnan toiminnalle asetetut pitkän aikavälin tavoitteet, ennakoidut talouden kehitysnäkymät, arvioitu väestön ja elinolojen kehitys sekä toimintaympäristön muutos. Ja tässä taloussuunnitelmassa ja arviossa esitetään tavoitteiden toteutuksen edellyttämät toiminnalliset ja taloudelliset tavoitteet ja niiden edellyttämät määrärahat. Myös vammaisten henkilöiden palvelujen tarve ja niiden toteuttamiseksi kohdennettavat resurssit tulee suunnitella jo valtuustovaiheessa ja niiden on hyvä näkyä strategiassa. Sitten tässä kuntalaissa säädetään vammaisneuvoston perustamisesta. Ja sen mukaan kunnan hallituksen on asetettava vammaisneuvosto vammaisten henkilöiden osallistumis- ja vaikutusmahdollisuuksien varmistamiseksi. Ja lain mukaan, tämä vammaisneuvosto on samalle velvoittavuustasolle, kun tuli vanhusneuvosto tai nämä nuorisovaltuusto. Vammaisneuvostolle on annettava mahdollisuus vaikuttaa kunnan eri toimialojen toiminnan suunnitteluun, valmisteluun ja seurantaan asioissa, joilla on merkitystä vammaisten henkilöiden hyvinvoinnin, terveyden, osallisuuden ja elinympäristön sekä asumisen ja liikkumisen osalta. Ja nämä vammaisneuvostot voi olla kunnan oma, siis yhden kunnan oma tai useamman kunnan yhteinen. Ja nämä on vaikuttamis- ja kuulemiskanavia, mutta ne ei ole kunnan toimielimiä, joten ne ei ole kunnan viranomaisia, eivätkä voi käyttää julkista valtaa. Mutta tämä vammaisneuvoston rooli kokonaisuutta ajatellen on merkittävä, sillä vammaisten asiat eivät ole yksistään sosiaali- ja terveydenhuollon asioita, niin kuin Jaana tuossa sanoi, vaan ne koskettaa kaikkia kuntien hallintokuntia, myös kaavoitusta, liikennettä ja asumista. Ja mitä enemmän kunta tekee esteettömiä palveluja, sitä vähemmän on tarvetta erityispalveluille. Näiden vammaisneuvostojen järjestäytyminen tässä mahdollisessa uudessa sote-rakenteessa on vielä avoin, mutta sekin varmaan sitten matkan varrella selviää. No, sitten mitä mä nostan tuosta YK:n ihmisoikeussopimuksesta, niin tämä on aika lähellä mun vanhaa työtäni, eli tämä artikla 19, eläminen itsenäisesti ja osallisuus yhteisössä. Eli tämä määrittelee henkilölle oikeuden valita asuinpaikkansa ja sen, missä ja kenen kanssa hän asuu. Tässäkin lähtökohtana on vammaisten henkilöiden kuuleminen ja heidän osallistamisensa asumisensa suunnittelussa. Tämä artikla antaa vammaisille henkilöille oikeuksia, mutta myös velvollisuuksia. Asumisen suunnittelussa näen, että vammaisen henkilön tai hänen edustajansa yhteistyö tämän kunnan asuntotoimen ja sosiaalitoimen kanssa tuottaa vammaisille henkilöille soveltuvia yksilöllisiä asumisratkaisuja. Ja samalla voidaan säästää investoinneissa. Yksilöllinen asuminen ei mun näkökulmasta kuitenkaan tarkoita yksinomaan sitä, että kaikki vammaiset henkilöt asuvat yksin omassa asunnossaan henkilökohtaisen avun turviin. Et asuminen voi olla yksilöllistä asumisryhmässä tai ryhmäkodissa, jossa on henkilökuntaa paikalla. Tähän kehitysvammaisten asumisohjelmaan KEHAS liittyen laitosten purku tuo esille erilaisia tarpeita ja ne edellyttävät uusien palvelujen kehittämistä yhteistyössä sosiaali- ja terveydenhuollon kesken. Ja tämä koskee esimerkiksi vaikeavammaisia lapsia, joiden hoitaminen kotona ilman jatkuvaa apua tai senkään avulla ei onnistu. Että tämä tuli jo äsken esille. Mutta tämä koskee myös autistisia henkilöitä ja psyykkisesti oirehtivia kehitysvammaisia henkilöitä, joille toimivan palvelujärjestelmän kehittäminen edellyttää saumatonta sosiaali- ja terveydenhuollon yhteistyötä. Että nyt tällä hetkellä, kun meillä vielä on laitoksia, niin tällainen kehittämistoiminta esimerkiksi kehitysvammaisten psykiatristen ongelmien ratkaisemiseen on jäänyt vähän taka-alalle. Mä ainakin odotan, että siinä tapahtuu edistystä. Ja edellä kuvatun kaltaista ja monialaista osaamista tarvitsevien asiakkaiden palvelujen tarpeisiin vastataan eri alojen osaamista yhdistämällä
jolloin nämä tarpeet on mahdollista kohdata ja hoitaa asianmukaisella tavalla. Ja palveluvalikoima lisääntyy ja uudenlaisia palvelukokonaisuuksia kyetään luomaan joustavasti. Sitten otan vielä esille tällaisen kysymyksen kuin maahanmuuttajat, koska tämä näkyy myös kunnallisessa sosiaalitoimessa ja vammaistyössä ja tuo vammaisten henkilöiden palveluihin oman näkökulmansa. Kunnathan tukevat toimenpiteillään maahanmuuttajien kotouttamista ja edistävät maahanmuuttajien osallisuutta ja yhdenvertaisuutta sekä eri väestöryhmien välisiä hyviä suhteita. Ja me ollaan totuttu tässä suomalaisessa kulttuurissa, että vammaiset henkilöt ovat aktiivisia toimijoita omassa elämässään ja yhteiskunnassa. Ja olisi hyvin tärkeää, että myös maahanmuuttajaperheissä tämä hyväksyttäisi, että vammaisia henkilöitä ei suojeltaisi, vaan hekin voisivat liikkua kuten muut ihmiset. Ja sosiaali- ja terveyspalvelujen järjestäminen maahanmuuttajille kotoutumisvaiheessa ja kulttuurierojen huomioon ottaminen palvelutapahtumista vaatii osaamisen lisäämistä. Sitten minulla on tästä teknologiasta ja tiedonhallinnasta, mutta näyttää siltä, että puheenjohtaja ehkä haluaa. No minulla on vielä muutama minuutti. Osaamisen... Itse asiassa minuutti. Minuutti, joo. No mä sanon vaan ihan tätä, että teknologia on mahdollisuus, että meidän pitäisi osata sitä hyödyntää myös, ettei nähtäisi se peikkona. Ja sitten tiedonhallinnasta, että me tarvittaisiin enemmän valtakunnallista tietoa, kun me tehdään päätöksiä vammaisten henkilöiden palveluista, että tästä tilastoinnissa vielä olisi kehittämistä. Ei muuta, kiitoksia.